Tässä videossa kerromme sinulle lyhyessä muodossa noin 3 parasta vaihtoa kaupankäynnin kryptovaluutta, linkkejä, joihin löydät kuvauksessa, mennään. Ensimmäinen paikka, OKX-pörssi. Se on ollut markkinoilla vuodesta 2017. Sillä on yli 50 miljoonaa rekisteröitynyttä käyttäjää. Se on kryptopörssien maailmanlaajuisessa rankingissa sijalla 3. Pörssillä on vahvistetut rahoitusvarat. Käyttäjäystävällinen ja intuitiivinen käyttöliittymä aloittelijoille. Pakollinen henkilöllisyyden todentaminen. Puhelimessasi on kätevä pörssisovellus. OKX-pörssin pääkonttori sijaitsee Seychelleillä. Alustalla käydään kauppaa yli 300 kryptovaluuttapoletilla. Toinen sija Gate.io. Se on ollut markkinoilla vuodesta 2013. Valtava määrä saatavilla olevia kryptovaluuttoja, yli 2200 tokenia. Maailman kryptopörssien rankingissa sijalla 7. Yli 17 miljoonaa rekisteröitynyttä käyttäjää. Pakollinen henkilöllisyyden todentaminen, KYC. Pörssillä on todennetut rahoitusvarat. Ja puhelimessasi on kätevä vaihtosovellus. Alustan pääkonttori sijaitsee Caymansaarilla. Pörssi tarjoaa kaupankäyntiä yli 2200 kryptovaluuttapoletilla. Se on yksi suurimmista pörsseistä saatavilla olevien kryptovaluuttojen määrällä mitattuna. Kolmas sija Bitget. Se on ollut markkinoilla vuodesta 2018. Sillä on yli 25 miljoonaa rekisteröitynyttä käyttäjää. 12 sija kryptopörssien maailmanlaajuisessa rankingissa. Pakollinen henkilöllisyyden todentaminen, KYC. Pörssillä on todennetut rahoitusvarat. Puhelimessa on kätevä vaihtosovellus. Alustan pääkonttori sijaitsee Singaporessa. Pörssi tarjoaa kaupankäyntiä yli 800 kryptovaluuttavaroilla. Suosittelemme käyttämään kryptopörssejä lyhytaikaiseen vuorovaikutukseen, ja kryptovaluuttojen pysyvään säilytykseen on paljon luotettavampaa käyttää kylmiä ja kuumia kryptolompakoita. Ja siinä kaikki toistaiseksi, tilaa Support Crypto -kanavamme, siellä on paljon lisää hyödyllisiä videoita pakatussa muodossa.